Ja tänään tulee semmonen, että me vähän kerrotaan, miten meillä on mennyt ja infoa. eli info ja kuulumisia. Ja joo. Mennään videoon. Ja muuten meillä on tausta vaihtunut. Joo, mutta... Mennään videoon. Ei höpötellä. Mikäs joulukalenteri sulla on? No, mulla taisi olla Kinderi. Mehän muuta voitais näyttää. Joo. Tommonen. Joo. Mikäs kalenteri sulla on? No, mulla on 2 kalenteria. Mulla on semmonen suklaakalenteri ja sitten mulla on Baby Lips, mutta kumpaakaan mä en voi näyttää, koska ne ei ole mulla mukana, koska me ollaan heillä, koska... Joo, mutta eipäs puhuta siitä sen enempää, kiitos. Ja siirrytään seuraavaan aiheeseen. Mulle kuuluu hyvää ainakin. Niin mullekin. Kertokaa muuten kommenteissa, kun mua niin kiinnostaa, että mitä te toivotte ja että... Mitä te teette joululomalla? Niin, ja mitä teille kuuluu. Hei, enää... Älä rihana. 21 päivää jouluaattoon. Älä huuda. Kiitos. Ja muuten me voitaisiin tehdä jouluaattona ehkä jotain videota tämän sitten sen jälkeen. Niin, koska mä en oo jouluaattona täällä. Joo, ja mä oon. Joo. Ja. Mitäs muuta? Ja sitten se, että. Älä koko ajan sano että. No, mitäs mulla olisi asiaa? Infoa. Niin. Ja sitten se. Mulla oli sitä asiaa, että. Mä en edes muista. Niin, että meillä on tullut sarja. Ja se on tosi hyvä. Joo, ihan mahtava. Ja me saatetaan tehdä traileri, me ei ihan vielä tiedä. Niin, ja tänään tulee muuten... Saanko mä kertoa? Vaikka. Tänään tulee ehkä kokkivideo. Ehkä. Siis jos me onnistutaan se... Ouch. Jos me onnistutaan se jotenkin kuvaamaan. Se riehon niin paljon, että mä kaadun täällä. Niin, jos me onnistutaan se jotenkin kuvaamaan. Mutta me ei vielä kerta, mitä me siinä kukataan. Tosiaan. Missä sä kävit? Tuolla. Ai joo. Mutta. Olisiko tää video tässä? Joo, tää kestää ei niin kauan, koska meillä mitään tekemistä, niin oli pakko. Joo. Jotain. Ota, mä vielä kerran heitun tolle. Ja ei meillä muuta. Ei se olisi moikka. Moikka! Joten moikka!